Makkarassa on kaksi päätä, se toinen pää on tää, ja se toinen pää on tää. On vaikea ymmärtää, kyllä näin on toisesta päästä kun puuraiseen. Se toinen pää se jää, se vastakkainen pää se jää, eiks joo? Makkarassa on kaksi päätä, se toinen pää on tää, ja se toinen pää on tää. On vaikea ymmärtää, kyllä näin on toisesta päästä kun puuraiseen. Se toinen pää se jää, se vastakkainen pää se jää, eiks joo? Ostakaa makkaraa, eurolla ja kahdella jo paljon saa. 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 Makkarassa on